Minä en tiedä tästä maailmasta yhtään mitään. Myöskään sinä et tiedä tästä maailmasta yhtään mitään. Meillä on päässä ja varmasti muuallakin kehossa koneisto, joka ottaa vastaan informaatiota ympäristöstä vanhojen oppien perusteella. Tekee niistä johtopäätöksiä ja syöttää ne tai tarjoilee ne totuuksina, että näin tämä on. Kerron esimerkin, joka tapahtui noin 2 minuuttia sitten ja havaitsin, että minussa tämmöinen koneisto toimii. Mä kävelen täällä pyhtäällä pihalla, tunnustelen vähän mitä täällä meneillään ja miltä musta tuntuu. Ja näin tuossa puun nuorehkon koivun, jonka kuoresta oli repeytynyt palanen. Ja vanhana käsijarrukäännösmiehenä totesin heti, että jaahas, tästä on lähtenyt palanen nyt sen näköisesti, että tähän on joku autolla töytänyt. Otin siihen yhteyteen pienen harjoituksen, että no, minäpä olen tälle puulle kiitollinen siitä, että se on jollekin nuorelle kuljettajan alulle, joka oikeasti harjoittelee ajoneuvonsa hallintaa, niin tarjoillut mahdollisuuden oppia jotain. Tarjonnut sen alustan, että osaat ajaa minua päin ja oppia virheestäsi. Ja tämä oli mulle, no, vahva oletus, ei se ollut tätä totta vielä, mutta vahva oletus, jonka mun koneesta mulle tarjoilee, että joo, näin tässä varmaan on käynyt. Kyllä minä nää jutut tiedän, kun itsekin joskus vähän törmäilin. Sitten mä kävelin siitä paikasta ohi ja katsoin taakse. Totesin, että jaa, tästä on mennyt lumiaura ja se on paljon todennäköisempää, että se on aura vähän tökännyt sitä puuta ja kukaan ei välttämättä oppinut yhtään mitään. Sillä hetkellä tajusin, että näin tämä meidän koneesta toimii. Se ottaa sisään informaatiota, luo niistä järkeenkäyviä kokonaisuuksia ja tarjoilee ne meille valmiina helposti vastaanotettavina paketteja. Sen pituinen se